Viime Fortnite-videossa me käytiin tsekkaamaan, että miltä tää season näyttää, ja tässä videossa me lähdetään testaamaan OG Fortnitea. Jos olet uusi kanavalla, pistäkää kanava tilaukseen ja käykää kaikki A-luokan sigmat laittaa toi koodi arskaa kahdella A-la loppu item sopun, eikä mene suora video. Tää on tämmönen minimappi tää. No ei kai siinä, mikä kais hyvä läntipaikka tässä. Snoppysuolassa, onko toi sama kuin Snoppysores? Pleasant Park, Tilted Towers, okei, Tilted. Tilted on vaan Fortis, niin Tilted on vaan se paikka, mitä kaikki aina venaa ja haluaa, että tulee takas. Ja mennään Tilted Towerin. Mä en tiedä, onko tässä Reload-pelimuodossa jotain turnauksia, rahallisia turnauksia, mutta jos on, niin se olisi kyllä hemo kova. Tai jos ei ole, niin ne saisi kyllä laittaa tähän jotain turnauksia, sillä se olisi oikeastaan aika banger. Jos tää kusipää vie mun testin, niin mä sanon. Joo, huh. Onneksi toi saanut vietyä mun testiä. Tos meinaa ollu aika rottatekos. Okei, tässä on tää OG pisto. Oh, tää on niinku ihan OG. Okei, hitto, tää on kova. Taktikali! Okei, siis jos Fortnite tulis OG, tää niinku ihan OG seasoni, niin mä kyllä vannoisin. Mä voisin aloittaa niinku ihan saatanamoiselle grindille. Mis nää panelit on? Okei, se on tää koira. Mikä koira? Ei! Hei, nyt tänne näin! Poika! Siis, okei, sit täältä tulee joku stiilaaja kingi. Sit tulee mun. Oh my god! Hyi hitto. Tää on kyllä aika tiukkaa. Hyi! Siis tää on niin ihana peli! Mä niin toivoisin, että joku kullapäivä vielä tulis tää ihana OG Fortnite. Tai niin jees. Sit tästä suoraan. Ine! Ei juma! Jumas laukeli. Nyt otetaan happi pois! Hei, come on Arenzo, anna niille, hakkaa ne. Mä toivon, että sä lyöt niitä pataa. Missä jätkät menee? Shit on! Ei! Ei! Ei hitto. Hitto, mä sanon, että nää on kyllä oikeastaan aika perseestä. Mä jatkan tohon perseestä. Ei, antakaa mun elää. Siis wow, tää on niin hyvää. Hitto, mä oon kyllä jonneja. Mun vuoro näyttää. Hyvä! Hei broidi! Mitä sä viet mun haulikon vitun kohrottaa? Hei broidi, tuu auttaa mua! Ja grappleri! Okei, tuolla! Hei broidi, auta mua! Nyt on paikka näyttää! Hamaa! Tää on niin hyvä tää mun tiimeit! Hei broidi, auta! Auta! Auta mua! Ei! Ai niin, tässä pelimuodossa nousee henkii takas. Vai nouseeko? Juju, tässä aiko... Niin tää meni tälleen! Niin, että mä nousin nyt henkii. Joo, tää meni tälleen, sit jossain kohtaa ei enää nouse vissiin henkii. Okei, tää on aika hauska. Minä. Siis tää on niin looseri. Okei, broidi, mä tuun... Äijä blessaa mut tolle looteelle. Noni, broidi. Anna mulle lootii. Looter. Tässä. Parannuko meikä? Hakataan se! Juu, ihan ykkönen! Koira, mikä koira? Et sä noin rotta! Et sä tulet loottiin mun lootei! Siis tää on niin rottapelaaja. Siis mä en ala tu... Siis mä luulen, että on mun hyvä ystävä, mutta toi kaveri vaan rottailee mun lootei. Mitä nää rotat tekee? Hei! Okei, toi oli kyllä... Toi on kyllä rotta toi mun ystävä. Hei!
Tässä on joku rotta. Okei, Tuo mun ystävä on niin rotta. Okei, sit mennään takas ylös. Oh my god, mitä hittoa? Ei, hitto mä sano. Mikä Free Fire? Vittu, että kolahti! Kyllä hitto, kun kolahti. Oli hiton nääski. Oh my god. Oh my fucking god. Ei! No niin rottia! Me ampumaan, siis nää on ihan vitu jonneja. Voisit antaa mun rauhassa hengi. Noni ystävä, tule. Mennään käsi kädessä, me tuhotaan. Vittu saa vasta. Jo hitto hitto. Pellejätkä. Pellejätkä rehellisesti. Se on ihan yks HP. Okei, mä oon ihan hito hyvä. Jos tää rotta nyt menis luuttaa nää mun luutit, mä suuttuisin. Tää on taas sairas mitä mä teen nyt. Tää on sairas taku. Kattokaa, se pelaaja menee tuolla, sit päähän. Oi, oli ollut kaukana. Mä kuoli. Ei! Nää ystävä on ihan huono. Mä saisin sen henkiä vielä. Mut se on varmaan niin rotta, että mä en edes haluu saada tätä henkiä. Okei. No hitto. Koira, mikä koira? Tuu please. Ei hitto. Oli paha. Ja jyy! Miten toi vit... Nousko pasko toi just mut tuolta? Koira mikä koira. Ja sitten tulee kaikki. Siis on niin tyhmiä! Ei siinä! Toi OG Fort tuntui ihan kivalta peliltä, mutta ei kai siinä kaverit oli parempia. Minkä mä mahdan sille? Jos tuntuu sikaan, vaan pistä kaikki tilaukseen ja pistäkää kaikki koodi arskaa kahdella aalla loppuun item shoppiin, jos teillä ei ole sitä koodia, koska meitsi yhdessä kohti hävisi geneestä, koska peli oli niin paska. Ja nyt mä saatan comebackkää. Jos haluatpa comebackkää, laitaisi koodi shoppiin. Ei siinä. Nähdään seuraavassa videossa.